Puristui, teini jäykistyi. Pelokas teini huikuttaa. Oi, apua, paha koura. Mitä himoitset? Mikä se oli? Kustaan käsi! Kuninkaan käsi! Niin, mutta mitä se kuninkaan käsi halusi? Kirkkomme ehtoolliskolkkeja? Vaiko piispan rinkilää, jonka teinit ovat varastaneet? Mitä olla valatte? Kuninkaalta kysytään. Puolustakaa itseänne teinit! No! Kehen keppi kolahtaa, se varas vaivojaan älähtää! No, anna teille juoda! Kuningas varasti ehtoolliskalkin sekä myös piispan rinkilän. Ruokarosvo! Herkku varas! Meidän nälkäisten teinien evästyksen. Kas, arvon pyhäni, annaanpa jalalla koreasta. Olen meille nyt tuomassa